Eli mä oon Jonna ja mä opiskelin sosiaalitieteitä ja tarkemmin sosiaalityötä. No mulla oli kerääntynyt sellainen 10 vuotta näitä välivuosia tässä ja päätin sitten, että haluan kouluun ja ajattelin, että jos en noiden pääsykokeiden kautta pääse, niin en kuitenkaan halua jäädä jälkeen opiskeluissa, että haluan niin kuin aloittaa ne heti. Niin sen takia hain sitten tänne Työväen Akatemialle, kun en päässyt pääsykokeiden kautta. No, tämä on ollut mulle tosi arvokasta, täällä opiskelu sen takia, että täällä sai sitä lähiopetusta ja sellaista ohjausta, että mitä tämä opiskelu nyt oikeasti onkaan. No, alun perin mä olin ajatellut, että tämä olisi mulle vaan sellainen vuoden mittainen valmennuskurssi niitä pääsykokeita varten. Eli mä opiskelin sosiaalityön kaikki perusopinnot. Mulla oli sivuaineena toi viestintä ja sitten mä tein vielä noi kielet sen jälkeen, kun päätin, että haankin avoimen kautta. Mun ehdoton suosikki oli kyllä toi sosiaalityön opinnot, että se on se, mitä mä hain tänne opiskelemaan ja oli tosi siistiä tajuta, että se on ihan mun juttu. Mulla vaihtui se, että tää olisi vaan sellainen harjoitteluvuosi siihen, että mä kävinkin oikeasti tähtäämään avoimen kautta kouluun. Ja sitten mulla kävikin niin, että mä pääsin mun ykkösvaihtoehtoon Helsingin yliopistoon opiskelemaan sosiaalityötä, niin ihan huippua. Kyllä, hyvin selvät. Innoissani olen, että odotan elokuuta. Ehdottomasti suosittelisin, että ehkä oman linssin kautta katsottuna niin kaikille, jos on vähän, mäkin on nyt yli 30 ja päätin lähteä tällaiseen, että vähän jännitti, että pystyykö enää opiskella, osaako sitä, niin tämä oli tosi hyvä silleen, että täältä sai tosi silleen kädestä pitäen ohjausta, jos sellaista tarvii ja motivaatiota ja näin.